Joulu tuli tänä vuonna etuajassa. Maanantai-aamun säätiedote. Vettä niin perkeleesti. Very nice. Very nice. Julistan kokouksen alkaneeksi. Ei kun hemmetti. Mä vähän etuajassa näkee. Täällä ketään muuta. Mä nautin tästä musiikista oikeesti. Tää on ihan kuin mä oon Teverestin. Mä oon Teverestin huipulla, kyllä. Kyllä. Huipulla tuulee. Huipulla tuulee. Siis joka viikko tätä ainaista niin kuin höpötystä, että mennäänkö nepalilaiseen. Älä olla. Siis mulla olisi ollut siellä tänään maksalaatikko. Mulla olisi ollut maksalaatikko ja raijuusto. Oli testissä muuten joku uusi maksalaatikko brändi kuule. Mikä? Taisi olla kokki kartano kuule. Sitä testataan sitten huomisen vlogissa. Mutta ei kai tässä hikistä tandoorikana. Tandoorikana. Se on sun herkkus. Voisin elää sillä. Sä voisit oikeesti elää sillä. Olisinpa itsekin kana. Paitsi tandoorissa. Kana tandoorikastikkeessa. Ai että nyt on niin kuin etikassa uitettu. Siis tää salaatti. Ja tätä mitä ihmeen kuminasipsiä. No mikä ihmeen kuminasipsiä. Tää takertuu niin pahasti. Tää maistuu ihan niinku sellaiselle palaneelle. Aina vähän hei. Säästä tandoorikanaa, mutta siis nää etikka suikaleet täällä. Ai että pelastaa työmiehen arjen kyllä. Miksi mä tulin tänne sun kanssa? Tääkö nyt on maailman pelastus? Koko rahalla tandoorikana. Salaatti, etikka, kaali, salaatti, paprikasalaatti. Manteli, kookos, kerma, kastike. Ei tarvi syödä. Joo, ei tarvi syödä koko loppuviikkoa, kun manteli kastikkeet turvottaa niinku. Tää on melkein kuin polttais röökiä, askis röökiä, kun se on niin semmoista tunkkasta savusta. Älä vittu. Oi vitsi. Ai ettei nyt on. Kato, siellä on tandoorikanat ja naanleivät. Ai että. Oikein tirisee tota rasvaa tosta päältä. Ei väskö, toi on oikeesti ihan hyvä. Se on hyvä. Semmosta sitkeetä leipää. Ai että. No, ehkä tää on ihan hyvä. Kyllä sähkömiestä nyt höllii, kun on nätit niput. Täällä metsi siivoo studio. Mitä sä oot tehty? Mitä? Joka toinen päivä tää siivota vähän. No kun tää on ihan hirveä tää studio. Siis täällä on vaan lattialla kaikkea kamaa. Miksi noin tuolla lattialla? Sä laitoit sen. Mä laitoin ne, koska täältä piti viedä pöytä pois. Ja siis nää, voi vitsi, nää oli äsken, nää oli niin sekasin, että siis ahdisti oikein. Nyt kaikki on kunnossa. Nyt kaikki on taas hyvin, voin paremmin. Voit paremmin. Vointini on hyvä. Mikä se oli arvosana Nepalille? Matka Nepaliin. Joo, vitsailin tossa, että jos tota, kehittäisi tuli konsepti tuohon Groupin kanavalle. Vähän epäpätevät matkaoppat Nepalissa, siellä on Ville ja Iiro alpakoiden selässä. Joo, ja niitä vaeltaa ja ne vaan syö niitä kumina-sipsejä. Välipalaksi ja aamupalaksi ja sitten vähän mangolassia silleen smoothiena. Kumina-sipsejä, niin kun siellä vaan se viisiosainen sarja. Tutkitte siellä. Reissu. Ja sponsored by tuo ravintola, missä me oltiin. Nepalese cuisine. Nepalese cuisine. Ollaan nepalilaisten makujen matkalla. Reppureissu Nepaliin. Se olisi hieno. Alpakoiden kanssa. Se olisi hieno. Mä ja Iiro kelaa sitä kuvaa. Joku on nyt photoshopattava semmonen tota kuva, että mä ja Iiro ollaan semmosen alpakan siellä selässä. Joo, ihan Mount Everestin juurella. Mä ja Mount Everestin juurella. Tää on tilattu nyt. Tää. Siis kelatkaa kuinka hieno sarja se olisi. Ihan pelkästään se, että päästään ajelemaan alpakoilla. Syömään kumina sibsu. Sibsut. Sipsut on siellä reppu täynnä sipsuja. Ne on oikeesti, ne maistuu jollekin palaneelle jauholle. Mä en tiedä mikä. Miksi sä syit? En mä tiedä, se oli se nyt testattava. Että. Me mietittiin, että pitäisikö tota toi Ville istuu tuolla ja se Jesse on siellä kanssa niin editoimassa. Ne pitäis varmaan siirtää tänne. Mm. Me tarvitaan tänne nyt joku sisustaja. Meillä on se yksi, joka on laittanut Snapissa molemmille. Joo, niin on. Pohjapiirustuksia tästä kämpästä ja ehdottanut, että Jukka Palmu menee tonne ja tänne. Mutta. Kyllä. Jukka Palmu ja joka paikka, niin hyvä tulee. Täytyy oikeasti myöntää, kun kävin mansikan himassa, niin silloin oli siellä paljon kasveja.
Niin ne oikeasti toi. Ihan joo, kivaa. Tuo, kyllä tuo. Täällä ei oikeasti siis hengitä ilma, ei vähänkään. Ja silloin yksi kerta, kun tuossa ikkunan toisella puolella tehtiin vähän asfalttia. Tuli bitumin käry täällä, sitä oli ihan savussa täällä. Oliko vähän bitumin käry täällä, siis sitten avasit ton oven, meidän sitten kuolla häkämyrkytykseen. Se bitumin haju. Täällä on nyt tämmönen muuttoprosessi. Tuotiin meidän editointityöpiste tänne puolelle. Jännittävää. Muutoksen tuulet, kyllä. Täällä on nykyään mun edittipiste. Tänne tuli tänään uusi työntekijä, joten tuolla puolen on hieman rauhaton editoida. Joo, on ollut jo siis pidemmän aikaa. Joo, kyllä, kyllä. Sinänsä, kun tää on tämmönen tuotantotila. Mm. Tää on ehkä ollut, olisi pitänyt alusta asti. Me puhuttiin siitä silloin vuosta, kun tänne muutettiin. Jep, mutta nyt kun täällä on... Monta meitä täällä on nykyään täysin? Vittu, vai 8. Täällä nyt pitää vaan sitten justeerata nämä kaikki muut systeemit tänne jotenkin kondiksi. Me tarvitaan joku Marko Paananen tänne nyt kyllä. Sullahan on se sun feng shuit. Alter ego. Niin, no joo, avaan vaan hiukset, niin mulla on sellainen samanlainen reuhka. Pitää värjätä varmaan blondiksi. Okei, tulkaas vähän, menkää vähän tonne päin. Joo, joo, hyvä. Sitten voitte tulla vähän lähemmäs. Aika hyvä. Hei! Ei. Älä naura! Vittu. No niin, yritäs nyt sorry, please. Ja mä olin just aloittanut sitä. Okei, nyt sä aloittanut. Ja hiljaisuus. Moi kaikki. Moro. Is it the wrap? Eiköhän se ollut. No niin. Oliko purkissa? Tää oli rankkaa siis. Täällä on niinku Sirpa Tiukkaperä ja Jörgen Korvakarva. Korvakarva. Siellä, täällä nyt taas on. Siis meidän pitää joskus ottaa uudestaan se. Kyllä, ehdottomasti. Ne kutterit. Ai vitsi. Se on muuten, se itse asiassa loppui siihen, että Sirpa Tiukkaperä oli lähtemässä Jörgenin kanssa kahville. Niin oli. Jäi jännittäviin tunnelmiin. Tää on kyllä tosi hyvä tää siirtymä. Tää niinku tekee niinku ihmeitä tolle Sonjan naamalle. Mitä? Sinne tulee neljättä ja kolmatta silmää. Oh god! Mun mielestä tääkin on, siis vitsi, tää on hyvä siirtymä. Siis kuka oikeesti käyttää tällaisia? Tämän näköinen järjestys me tänne nyt tänään saatiin sitten. En tiedä, onko tämäkään nyt sitten ihan kaikista järkevin, mutta ainakin täällä studion puolella pystyy tekemään pikkasen rauhallisemmin duunia. Ja täältä löytyy meitsin työpiste. Siellä on jo hieman koristeltukin. Ja kukas muukaan kuin Moti Muu. Mä en nyt tiedä tästä kuvausseinästä sitten, että miten siellä saa asioita aikaan, mutta... Sitten taas mebleerataan. Onko tuo edes sana? En tiedä. Mikä? Mebleerataan. No ei se kyllä. Aika lähtee himaan. Eetu! Siis mitä sä oot tehnyt? Tää joulukuusi! Miks sä laitoit tän tänne? Tää on niinku maailman rumi. Mitä? Päivä. Yritä edes. Joku. Ihan hirveä. Sanottiin, että nyt laitat sen. Mä laitoin. Näin se oli. Nää oksat. Se on ollut vuoden tuolla varastossa ja nyt se otettiin esiin. Sä et niinku tehnyt yhtäkään liikettä sen eteen. Ja miksi nää on tää vitun serpentiini? Mitä? Mitä? No en minä. Mitä ihmettä? Liian vaikeita kysymyksiä. No ihan hieno. Vähän vielä projektiin, otetaan nää täältä veke ja laitetaan nää uuteen kotiin. Ai että, nyt on vihdoin kivasti saatu nää tänne. Täällä on hauskoja hetkiä kyllä. Ja näkyy vaan varjo. Siinä on meitsillä kunnon muuten Movemberit. Huhhuh. Ai että. Siellä on Dallas-pulla miehet. Joulun sanansaattajat mätsäävät. Villa, svetarit päällä. Joulukuusi on vielä ihan kunnossa. Mutta Eetu rikko äsken, se tiputti tämän. Ei hyvää päivää, oikeesti. Sä vaan tuonne parka. Nää okset.
siis jos vertaa tätä mun vlogin aloituskuvaan, joka oli siis ihan hieno joulukuusi, niin tämä Spleillä tuli myöskin joulu vähän etuajassa. Tähän on hyvä lopettaa.